Finnair julkaisi tänään tuloksensa 9 ensimmäiseltä kuukaudelta tänä vuonna. Kanssani on toimitusjohtaja Mika Vehviläinen kommentoimassa tulosta. Tervetuloa, Mika. Kiitos. Tulos oli toimialankin vertailussa poikkeuksellisen hyvä. Mitä alkuvuoden aikana on tapahtunut Finnairin tuloksen tekokyvyssä ja miten kolmas neljännes eroaa edellisistä? Kysyntähän lähti itse asiassa jo alkuvuodesta hyvään kasvuun ja jatkui voimakkaana läpi kolmannen neljänneksen. Etenkin voimakasta oli kysyntä Aasian ja Euroopan ja Aasian välisessä liikenteessä ja sen lisäksi liikematkustus on herännyt henkiin. Jopa Euroopassa liikematkustus kasvoi aika voimakkaasti kolmannella neljänneksellä ja tämähän johti kaiken kaikkiaan sitten keskihintojen voimakkaaseen nousuun yli 23% meillä kolmannella kvartaalilla, joka on muutenkin historiallisesti paras meillä. Ja tämän tuloksena sitten, ja tähän yhdistetään nämä meidän säästötoimenpiteet, jotka johtivat edelleenkin yksikkökustannusten laskuun kolmannella neljänneksellä, niin lopputuloshan oli historiallisesti paras kvartaalitulos Finnairissa. Millä tavoin arvioit lentoliikennemarkkinan kehittyvän loppuvuonna ja ensi vuoden aikana? Tämä kolmas neljänneshän on lentoliikenteessä ja Finnairissa aina perinteisesti vuoden paras ja neljänneskvartaali sitten jo heikompi johtuen muun muassa kausiluonteisesta kysynnästä ja uskomme kuitenkin edelleen neljännen kvartaalin ja koko vuoden jäävän voitolliseksi. Finnairin työehtosopimusrintamalla on viime aikoina ollut levotonta. Miten arvioit tätä kehitystä? Kaiken kaikkiaan tämä lakkoaseen käyttäminen on ollut minusta aika aggressiivista. On kovin ikävää, että se vaikuttaa ennen kaikkea meidän asiakkaisiimme kielteisesti, herättää epävarmuutta. Se vaikuttaa yhtiöön ja tunnen myös surua meidän henkilöitä ja henkilöstömme kohtaan, joka tekee kovasti töitä tulosten parantamiseksi joka päivä ja sitten pienet eturyhmät saattavat tämän tuloksen syödä pois ja hyvinkin nopeasti. Kaiken kaikkiaan tämä viimeinen palkkaratkaisu esimerkiksi on yhtiön kannalta liian kallis ja pakottaa meitä miettimään muita sopeuttamistoimia ja rakenteellisia muutoksia. Entä tulevaisuudessa, millä tavoin Finnairin tarjonta kehittyy? Meidän tarjontamme kehittyy etenkin Aasian liikenteessä aika voimakkaasti. Meillä tulee vielä tämän vuoden aikana 3 uutta laajarunkokonetta. Meillä on yhteensä ensi vuonna 15 laajarunkokonetta Aasian ja Euroopan välisessä liikenteessä sekä Pohjois-Amerikan liikenteessä. Ja kapasiteettinostomme ensi vuodelle kaukoliikenteessä on noin 20%. Finnairin lentokoneinvestoinnit ovat vielä kesken. Miten investointiohjelma vaikuttaa vakavaraisuuteen? Vakavaraisuutemme on hyvä. Meillä on yli 500 miljardia euroa kassassa rahaa. Sen lisäksi saatavuutta rahoituksessa vähintään saman verran. Sen lisäksi kassavirtammehän on ollut jo 2 viimeistä neljännestä positiivinen. Kiitoksia, Mika. Kiitos.